sen tyypin nyt okei. Mitä? Mitä? Tää just... Se ampui tonne extractille päin vissiin. Joo, Mutta kun mä rubberbändään, kun yritän mennä luuttaa sitä. Mut joo, se katteli vissiin poispäin. Meitä ammutaan nyt. Päältä vissiin. Mä en voi tehdä mitään. Mitä perseestä? Mä en tiedä mistä. Extractilta. Ilmeisesti joku tääkin kattoo extractille. Mä en pääse karkuun. Äläpä kuole. Mä oon kuollut varmaan. Mä voit tehdä mitä. Se on extracti vasemmalla sinne vuoren juurella. Mä nokkaan naattia siihen. Ja päälläkin on. Mä oon päällä. Okei. Mä en tiedä miten mun naatille tapahtui, se ei räjähtänyt koskaan. Mä en niinku vilkännyt. Miten mä kuolen? Mä en enää edes näe sitä ja mä vaan kuolen. Tuo on jotakin ihon paskaa. Mä oon ampunut 3 hedua siihen. Mäkin oon ampunut sitä joku 5 hedua ja se vaan ei kuole. Mäkin kuolin. Miten vittu? Tarkkaili. Oikeesti. Tää on tää kun mä otan